Kolme jätkää, 3 matoa. Ei oo ikinä tullut tämmöstä kohdasta. Nyt vedetään. Lauta! Elikkä, nyt lähtee mato naamaan. Mieluiten tuolta ritareita. Katsotaan, se tikko, meikä lähtee perse, Markolla keskiosa ja Antti Ollaan vetää pää pää. naamaan. Elikkä meillä on Headshot. noma. Ei muuta, Meillä on seni. Kiukulla naamaan suoraan. 2 vuotta sitten tuotu Meksikosta ja nyt mennään. Nyt taas on hetki. Näillä mennään. Se on siellä. Se on Inessä. Vittu mikä. Anyway, Eppo sanoi sille muijalle, että sillä oli ihan saatana niin Jorma. No, siis se alkoi